näytetään nyt vielä tähän, että mitä mä tuolta poromokesta oikein nappasin. Mä nappasin hirveän läjän tällaisia breikkikortteja. Muistaako joku näitä? Xerneas, Pyroar, Janmega, en yritä sanoa, ja Hydreigoni. Nää on siis, nää on ehkä vähän tyhmiä kortteja, mutta nää on ihan siistejä. Ja sit tämmönen, tää on hieno. Steelix EX, ai että. Sit tuli yksi tämmönen Ground Sinitti, jonka ruudukko saa avata. Ai nyt vai? Kyllä. Jaha, jee. Yeah. Jos tää tulee jotain hyvää, niin mä saan pitää tän. Ai, no, riippuu vähän, että mitä hyvää. Noni, koodikortti mä en anna teille. Katso, on tumma. Kato. Niin, mä huomasin ihan saman, kun mä kuvasin videoon, että nämä energiakortit on tummiin takaa. Hassua. Mm. Ainakin tunnistaa, että mikä on tästä setistä. Frenzin Hisui, Carnivine, Sunkern, Bidoof, Koffing, Salandit, Purloin, Cricketot Reverse ja Lycanroc. Perusruode. Pelkkää roskaa! Roskiin! Ai niin, kattokaa mä, jos tää kamera joskus haluaa tarkentaa. Tarkenna. Kamera! No niin, ei. Voisitko tarkentaa tähän limutölkkiin, please? Hei nyt. No niin, kattokaa, mä ostin tällaisen ihme Warhead Sour Watermelon Soodan. Ihan karseen makusta, mitäs mieltä oli ruudukko? Joo, siis aivan hirveätä. Mä en tiedä, kelle toi on tehty. Niin kun, en mä tiedä, ehkä jollekin niin kun... No en mä sanois kelle, mut jollekin pahikselle. Vaikka mulle. Ruudukko esittelee mulle vähän tätä Scarlet ja Violet. Kumpi peli tää on? Scarlett-peliä. Mulla ei siis itsellä ole Nintendo Switchiä, enkä tiedä tästä pelistä yhtään mitään, mutta Ruudko sanoi, että se esittelee mulle sen Shiny-kokoelmaa. Monta Shinya sulla on? Mä just katsoin nyt 79 kappaletta. 79? Mitä ihmettä? Mä en kyllä yhtään tiedä, että onko niitä kuinka helppo tai vaikea saada. Helppo saada tässä pelissä. Kyllä silleen verrattuna niin kuin mihinkään aikaisempaa, niin ei ole ollut näin helppoa. Heittäkääs kommenttia, että pitäisikö mun homma Nintendo Switch? Tältä näyttää, kun aikuinen mies pelaa vakavissaan Pokemonia. Tää on vakavaa puuhaa. Joo, siis mulla ei ole mitään haju näistä uusista Pokemoneista, mitä on tullut. Ja mikä ihme oli toi? Toi oli joku lintu. Toi on tommonen auto. Moottori. Tää on Oton lemppari Pokemon, by the way. Millä tavalla toi on muka shiny? Miten tämä on muka shiny? Jos muuten joku ei nyt vielä tajunnut, niin minä olen siis Ruudukon luona tänään. Meidän olisi tarkoitus tänään kuvata vähän Eliittinelikon ensimmäistä videoa. Purmaniemi on tulossa tänne sekä Metal Cake jossain vaiheessa, mutta me nyt tässä eka vähän chillaillaan ja hengaillaan ja vakavoin mies pelaa. Kattokaa mitä mä löysin. Ruudukon... Näköjään sä saat vähän tilaa. Tää on nyt mun! Näytäpäs nyt Ruudukko vähän mitä herkkua täältä. Sä teit se Instapostauksen, mutta mä en tiedä, että kerroiko se vielä mä kenellekään. Mä en kertonut, koska mä ajattelin, että mä teen joskus siitä ihan niinku esittelyvideon. Mutta tosiaan mä laitan nää karakterraret ja muut tällaiset hienot kortit. Mä esittelen ne tarkemmin, mutta löytyy sit tosiaan niinku joka setin nää erikseen. Ja sitten mä laitoin tänne myös näitä... Niin, täällä on näitä, joo, näitä vanhempia. Mut näistäkin mä tajusin, että mut puuttuu itseasiassa pari nyt, kun laittaa ne kansioon. Oo, toi on hieno. On, se on se. Ja sitten tänne alkaa kertyä sit tätä V-Star Universen näitä artrareja, mutta kuten näkyy, niin vielä ei hirveän hyvältä näytä. Ui. Mä vetäsin ton just enkussa. Hetkinen, no. Tuliks se? Joo, tuli se video ulos jo. No niin. Tee paljasta. Joo. Sit on paljon tyhjää. No, tolta mun kansiota aina näyttää. Joo, mä luulen, että tänne alkaa sit kertyä noita niinkun... Scarlet ja Violet ajan niin kuin sitten noita artrareja. Mulla olisi vielä toinen Crown Sinit boosteri. Ja nyt kun Purmanimi on saapunut paikalle, niin Ruudukko ei vetänyt mulle yhtään mitään, niin sä saat avata sen ja vetää mulle jotain hyvää. Joo, ota, mie en ole ihan kauhean hyvää avaamaan näitä. Oliko tässä kanssa sitten 4? Joo. YKKone. Okei. Ja sit lähtee. Please, jotain hyvää. Pitääks mun sanoa nää nimet? Ei tarvi. Kyllä täältä tulee hyvää, mie tunnen sen. Usko pois. Ja... Please. Ihan kohta. Ei oo vielä. Ei jumala, mitä söpöä! Oh my god!
Ja viimeinen! Tupla, onko? Yäk! Mut sä sait sentään jotain. Oh my god, miten söpöö! Ja tää kuuluu siihen palapeliin, niin toi on ihan kiva. Niinpä. Kiitos. Onhan se vähän. Tää on kyllä söpö. On se niin pehmeä. Niin. Onks tää mistä ostettu? Tää oli lautapelit.fi. Joo. Okay. Kun me käytiin siellä syvessä, mä ostin niinku vuosipäivällä heks tollessaan. Oi niin, ei. Kun se oli just sellainen, kun se kattoi, että toi oli niin kivan näköinen. Ja sit se oli kateen niinku otolla, oli se hieno iivi niinku pehmeä. Oho, niin söpö. Sepä! NYT nyt, ja sitten sinä rupeat piirtää, ja sitten minä sanon aika, ja sitten sinä näytät sen kameraan, että millainen tuli. Mitä mä tässä niinku mukavassa puuhaan aluksi? Halipaikka sitä siinä. Ja sitten tosiaan näytät lopukseen kameraan, ja et paljasta mikä Pokemon se on. Okei, nyt en ole vinnassa siinä. Otto! 10 sekuntia aikaa piirtää sun lempari Pokemon. 10 sekkaa! Joo, N, Y, T, nyt! Okei, okei, okei. 10 sekkaa. Aika! Maistetaan tällaista nallekarkkijuomaa, energiajuomaa, mitä Otto toi mulle ja Purmaneimille myöskin, niin maistetaan tätä. Maistatteko te mun nallekarkkijuomaa? Joo, maistetaan. On muuten hyvää! Oh my god! On hyvää! Tää on niin hyvää! Oli hyvä nallekarkki. Ihanaa! Kiitos. Kiitos Otto. Totta kai. Just hyvä. Näkyykö siitä pöytää tarpeeksi? Seli. Pöytää ei tekniseltään tarvitse suoranaisesti hirveästi näkyä. Mirka on nyt fiksumpi ja pelaa Genshin Impactia kotona. Eikö sen sitten edes? Pöytää esimerkiksi tota ääntä siihen, kun sä haluaisit sen, kun sä mietit silleen, että valita. Niin, lisää ton äänen siihen. Niin kummasta lähtee korkeampi ääni, karinasta vai otosta? Onks tää valo esimerkiksi silleen, että Otto ei oo silleen supervarjoinen? No en mä nyt tässä voisi. Otolla vaan ne lasit välillä voi olla, että se kääntyy oikein. Niin siinä on se kyllä aina. Nyt olitko hieno? Niin se on kuin joku semmonen anime-pahista, joku semmonen perversi. Niin oot joo. Mut ei se nyt näe. Nyt! Tää on tässä kun herhiläinen. Meidän pitäis siis ruveta kuvaa videoa, mutta kun nää on niin levottomia nää kaikki täällä. Minä sain energiajuomaa. Näette tän videon sitten joskus, mutta... Oi voi. Rareri roru ryrärö. Sasesi sosu sysäsö. Hyvä veto. Supersiisti. Ja siellä on vielä myös... Marine Says Circulation. Kyllä kiinnostaa se. Sekin on kyllä ihan hieno, mutta toi on kyllä... Ocean Dragon Lord Kariushin. Juuri äsken kuvasimme ensimmäisen Eliittinelikon videon. Ai että, oliko meillä hauskaa? Mitä se nyt ottaa? Mielestäni meillä on hulvatonta. Meillä on ikinä ollut näin kivaa. Ainakin mulla ja Karitolla on hulvatonta gridin mielestä. Joo, tää oli aika rankka hetki elämässä. Mutta niin kauan kuin meillä on energiajuomaa. Toisilla oli kivaa, toisilla ei. Tulee kyllä hauska video. Oli kiva kuvailla. Pikachu! Sinä olet ensimmäinen, joka tuhotaan, Devimon. Sinut, kuninkaan nyrkki! Kuninkaan nyrkki! Hei, kuka ei ole tippunut? Kuka ei ole tippunut? Jumi-jammi, en nähnyt. Se vie sillä, että katot aluksi tonne ja sit sä käännät katseen tänne. Niin, maailma tosiaan. Otto Sulkissi oli mulle, tai itse asiassa Purmainen toi tämmösen kuin herkkulimun tänne. Mä en ole ennen maistanut tällaista. Tommosen Pokemon-limun vaikuttaa tosi hyvältä. No niin, katsokaas. Tässäpä on sinulle kaskemme mukava Vaporeon juoma, mutta vilkaisepa sen makua. Mitä siinä lukee? Merisuola ja juusto! Merisuola ja juustolimu. Ja siinä lukee merisuola ja juustoa. Raikas, raikas, ihana juoma. Revippä siitä kaskem. Maistetaan. Tää muuten haisee tosi pahalle, mutta... Kyllä tätä nyt juo. Tää on yllättävän hyvää juustoa kyllä. Tämmönen nestemäinen juusto. Tai miten Purmaneemi sanoi, makea juusto. Kyllä tätä juo. Voisin ostaa uudestaan. Ihan hyvää. Cool. Tuo
juttu, että mun jäi sellainen L-maku. Niin kuin tavallaan siis ihan niin kuin nytte. Siis niin juu! Sitä. Annetaan tää takas Purmaineemille. No okei. Kiitos. Otas nyt säkin huikkasi. Kampai! Onko oikeesti pakko? On. Tai niinku Suomessa sanotaan hylkyny kyllä. Hyi, yäk, siis... Nää tommonen nyt korkkarit kattoi. Siis tää oli oikeesti silloin ekalla kerralla kun maistoi, niin ihan ok niinku aluks. Mutta nyt ei jotain hajuu, niin on tämmönen oksennus. Se johtuu siitä, kun me juotiin siitä, että haju muuttuu. Oh yeah. Anna tänne se tölkki, mä näytän. Siis tosta tulee mieleen joku maku, mutta mä en tiedä, mikä. Joo, siis tää on silleen tavallaan vähän niinku tuttu maku, mutta mä en oo kans ihan varma, että mikä tää voisi olla, mutta... Voisko toi olla joku karkki, joku semmonen paha kaskem, karkki? Kaskem, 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 kaskem. Yeah! Sinne meni kaikki. Woo! Kyllä tosta vähän tommonen ikävä maku jää suuhun, mutta ihan, ihan jees. Tekikö terää? Joo. Saa nähdä, tuleeko seuraava video enää. Nyt kuulkaas, ystäväkontentit, eliitti nelikko. Mulla olisi täällä 4 kappaletta Silver Tempest boostereita. Ja nämä on kaikki Lugia-artilla, koska tänään metsästetään Lugiaa. Please vetäkää mulle se altti, Jouko. Mie vejään. Siitä saa valita. Tästä. Ja sieltä saa valita. Cool. Ja siitä saa valita. Ja mä avaan sitten, että tän yhden. Okei. Kuka haluaa? Kuka aloittaa? No, minä voin aloittaa. No niin. Okei. Okay. Rapidas. Onko tää? Joo, tää on reverse. Ja sitten oh yeah. Tail flame. Ah, ei. Seuraavana sitten täältä Otto Metal Cake. Lili ja Keltio. Sinne meni. Ja sitten. Hei, Metal! Tuplakandise. Kandasai. No! Siellä on hallukkakin. Noniin, sit ois mun vuoro. Noibat, Ninetales, Reverse ja Victim. Oi! Kaskeem! Tältä näyttää, kun eliittinelikko availee kortteja. Kattokaa, nää niinku hyökkäs näitten korttien kimppu. Ihan kuin olis rahaa heittänyt tänne. Tämä on viimeinen kerta, kun näen sen. Ei, joku on sukea. Joku laskee. Vanha pata. No. Pelasta. Tästä kuolet. Meillä on kivaa! Joo. Me on kyllä oikeesti ihan normaali.